pelasta minut, oi Jumala, sillä vedet käyvät sieluuni asti. Minä vajoan syvään mutaan, jossa ei pohjaa ole. Olen tullut syviin vesiin, jossa tulvat tulvivat ylitseni. Minä olen väsynyt huutamisesta. Kurkkuni on kuivettunut. Minun silmäni ovat rauenneet odottaessani Jumalaa. Enemmän kuin hiuksia päässäni on niitä, jotka minua vihaavat, heitä, jotka tuhoaisivat minut ilman syytä, ollen vihollisiani epäoikeudenmukaisesti, ovat voimallisia. Silloin minä palautin sen, jota en vienyt. Oi Jumala, sinä tiedät tyhmyyten, eivätkä syntini ole kätketty sinulta. Älä anna niiden, jotka odottavat sinua, oi Herra, Väin Jumala, olla häpeissään, minun tähteni. Älä anna niiden, jotka etsivät sinua, hämmentyä, minun tähteni, oi Israelin Jumala. Ei ole mitään ongelmia löytää lukuisia hengellisiä viitteitä tässä psalmissa. David on pahoissa ongelmissa ja rukoilee apua ja kostoa vihollisilleen. Mutta jakeessa, jakeet 1-3, voivat viitata Herran Jeesukseen Kristukseen ja Israelin kansaan. Jakeet 7-9, ja 20-28 ovat selkeästi messiaanisia. Jakeet 34 ovat hyvin selkeästi milleniaalisia tuhatvuotiseen kuningaskuntaan liittyviä. David uudisti Saulin kruunun kahdesti. 1 Samuel luku 24 ja 4 ja ensimmäinen Samuel luku 26 ja 80. Vaikka hän olisi voinut sen ottaa, tuon kruunun silloin. Herra Jeesus uudistaa rauhan ja terveyden Israelille, kun hän tulee takaisin. Vaikka hän ei ollut millään tavoin vastuullinen siitä, että he olivat menettäneet tuo rauhan ja terveyden ja sen kaiken hyvän, mitä Herra olisi voinut antaa. On oleellista huomata se, että varkaan tuli palauttaa jotain seitsemän mitä oli vienyt sanalaskut luku 6 ja 31, ja että Herra on ristiinnaulittu kahden varkaan väliin, I ikään kuin hän olisi ollut syyllinen, Jonkun asian varastamiseen. Tässä tapauksessa Jumalan kunnian varastamiseen lainausmerkeissä. Johannes luku 5 ja 18. No, vaikka häntä siitä syytettiin, niin hän oli viaton siihen. Syytön. Olen väsynyt huutamiseen, itkemiseen. Jäi kolme. Niinpä jotkut tämmöiset surut ja murheet ja kyyneleet vuotavat kuin vesiputoukset. Jotkut murheet eivät ole ohi edes kuukaudessa tai kahdessa, eivätkä edes vuodessa tai kahdessa, jos aina senkään jälkeen. On vankiloita, sairaalavuoteita kidutuskammioita, makuuhuoneita, joissa kyyneleet vuotavat, kunnes ne eivät enää voi vuotaa. Elämä on kyynelten laakso. Huomaa, että jäi kolme kuvaa Kristusta ristillä. Kurkkuni on kuivettunut. Jumalan odottamisesta tässä tapauksessa. Ja tämä tarkoittaa odottamista ylösnousemukseen asti. Ristillä häntä nauretaan ja pilkataan siitä, että hän odottaisi turhaan. Matt. 27.39-43. Huomaa kuinka pyhähenki sytyttää Kristuksesta Daavidiin ja takaisin Kristukseen. aivan hatun heilautuksella näin sekoittain kommentaattoreita. Monissa psalmeissa juuri Daavid ja Kristus ovat usein pääosissa ja on hyvä huomata, milloin puhutaan mistäkin ja milloin aina vaihdetaan mihinkin. Jäi viisi on Daavidia, jakeet kuusi ja seitsemän menevät Jeesukseen ja Kristukseen. Ja kestä kuusi voimme sanoa, että voimme rukoilla menestystä sillä perusteella, mitä syntinen tarvitsee vahvistaakseen Jumalan sanoja ja hänen lupauksiaan. Elia Karmelin vuorella on hyvä esimerkki tästä. Ensimmäinen kuningasten kirja luku 18, jakeet 36-37. Typeryyteni, syntini jäi viisi. Me kaikki olemme joskus leikkineet tyhmää. Ensimmäinen Samuel luku 26 ja 21. Hulluuden ajatus on synti. Sanalaskut 24.9. Ihminen, joka ei ole tehnyt itseään niin kuin tyhmäksi tai hulluksi Kristuksen tähden kääntymyksensä jälkeen, on pelkuri. Paavali sanoo, hänen on parempi tulla hulluksi, että hänestä voisi tulla viisas. 1 Korintolaiset 3.18. Tämä maailman viisaus on hullutta Jumalan Silmissä. Mutta Jumalan hulluus on viisautta. Oletko ajatellut olevasi kristitty? Seuraavat tulevat vuodet 20 vuotta, vaikka 50-50 vu vuoteen asti, jonka jälkeen kuolet ja sitten päädyt Kristuksen tuomioistuimelle. Eikä sinulla ole mitään ansioita. Vain aikaa, jona teit tyhmän tai hullun typerän itsestäsi, ehkä naisten kanssa, tai naiset, naiset miesten kanssa, tai pullon kanssa, tai neulan kanssa, tai pillereiden, tai hallituksen, tai kavereidesi kanssa, tai keikaroidessasi maailmanmenon mukaan. Mikä Jumalan kauhistuttava asia ja Jumalaa kauhistuttavia asioita nämä ovatkaan. Jos tämän maailman viisaus on hulluutta, niin kuin on Jumalalle, niin mitä sinä aiot päästää suustasi elämäsi aikana? Jotain Roolimalleja, maailman arvoja, maailman viisautta, filosofiaa, ideologioita, ismejä, erilaista jakamista ja huolenpitoa ja apua ja tee sitä, tee tätä ja tuota ja lähde sinne ja mene tuonne. En sano, että kaikki on itsessään pahasta tai syntiä. Ei siitä ole kyse. Mutta puhutko sinä tämän maailman suulla vai? Ja tämän maailman viisauden mukaan, vai Jumalan hulluuden mukaan, joka lopulta on itsessään viisautta? Onko kukaan koskaan pilkanut sinua kirkossa tai koulussa tai jossain muualla siitä, että uskot raamattuun? Onko kukaan koskaan pilkanut sinua julkisesti, jos olet saarnannut kadulla tai jakanut raktaatteja tai todistanut ihmisille? Onko kukaan koskaan uhkailut sinua fyysisesti henkilönä sinua? Älä välitä tässä näistä kaikenlaista, jos joku on pilkanut jotain jumalista instituutiota tai jotain hallitusta tai ajatusta tai ideologiaa sinussa tai jotain julkaisutoimintaa, jos olet sellaisessa mukana tai töissä, vaan sinua itseäsi. Jos olet kertonut heille, että he ovat menossa helvettiin. Ilman Herraa Jeesusta Kristusta jokainen menee helvettiin. Se on paikka, jossa heräät, jos et ole Jeesuksessa Kristuksessa. On helvetti on se paikka, jossa heräät, kun täältä lähdet. Se ei ole niin, että mullat silmille ja sillä selvä ja pappi sanoo aamenen tai sanoi tai ei, vaan se on helvetti tämän jälkeen. Onko kukaan koskaan Kironnut sinua päin naamaa, huutanut sinulle päin naamaa siitä, että olet ollut todistamassa. Meillä löytyy lyhyestäkin historiasta esimerkkejä, toki kaukaisemmasta John Bunyania ja vaikka ketä, mitä hän joutui kokemaan 1600-luvulla Englannissa ja monet, monet miljoonat muut sitä ennen ja sen jälkeen. On Lester Roloffia, Solzhenitsenia, Richard Burbrandia. John Nobelia, Haralan popovia. He menivät kaiken sen läpi, mitä tuossa äsken on mainittu. Mitä sinä teet? Mitä sinä tuot esiin, kun olet Kristuksen tuomioistuimella? Mitä sinä olet siellä? Nyt olet jotain maailmassa, mitä olet Kristuksen tuomioistuimella, kun kohtaat Herrasi, sinä pelastunut kristitty. Tämä siis koskee pelastuneita kristittyjä. Ne, jotka eivät ole pelastuneita, menevät siis tuohon edellä mainittuun helvettiin. Minun syntini eivät ole kätketyt sinulta, eikä ole kenenkään muunkaan. Saarnaaja, luku 12 ja 14 ja roomalaisluku 2 ja 16. Suuret, pienet, keskikokoiset synnit, sisäiset ja ulkoiset ensimmäinen aikakirja luku 28 ja 9. Ne ovat kaikki avoimina hänen silmilleen, jolle meidän täytyy tehdä tili. Hebrealaistuku 4 ja 13. Paavali pystyy rukoilemaan jakeen 6, ollessa vankilassa filippiläiset luku 1 jakeet 12 ja 18. Seuraavaksi tuon esille muutamia tärkeitä jakeita, jotka on hyvä varmaan ottaa ylös ja laittaa mieleen ja miten ne liittyvät toisiinsa. Tässä jakeet 1 ja 2 menevät tuo jakeen 14 kanssa. Ja näihin liittyneinä kerää raamatustasi jakeet Psalmi, luvut ja jakeet psalmi luku 88 ja 7 ja 17. 1 Pietari, luku 3, ja 21, yhdessä psalmin 42, luku ja 7 kanssa, ja Joona, luku 2, ja 3. Ja nämä jakeet liittyvät ensimmäiseen Mooseksen kirjaan luku 1, ja 2, ja luku 6, ja 17. Voit tässä vaiheessa huomioida sen, että kaikki, tai ainakin lähes kaikki kommentaattorit, ovat taas sukanneet kaikki viittaukset ja viitteet, mitä sitten tässä tuleekin. Jos löydät jonkun, joka ei ole, niin kiitä Jumalaa siitä harvinaisuudesta. Tämä koko aurinkosysteemimme on veden alla. Olemme niin kuin veden alla. Yksi Mooses, ensimmäinen luku, jaket 9. Jokainen asukas maan päällä on tavallaan kastettu lainausmerkeissä, kun hän syntyy. Hän on kuin kala. Katso Matteus luku 4 ja 19. Tulemme sieltä lapsi veden mukana. Nyt tietysti käydään paljon kiistaa aborteista ja muista kanssa. Kaikki lapset eivät pääse tulemaan lapsi veden mukana. Mutta ainakin ne, jotka sieltä asukkaat sitten maan asukkaat tulevat tämän tähden ensimmäiset neljä sielujen voittajaa ovat kalastajia. Johannes ensimmäinen luku jää 40. Tämän tähden Johannes kastaa, kun Herra Jeesus tulee häntä vastaan. Johannes kastaa, kun Herra tulee vastaan. Ja tämän tähden Herra antaa kastaa itsensä, Matteus, luku 3, ja 15. Näin vesikaste on myös esikuva Jumalan vihasta, joka lankeaa tuomittujen syntisten päälle ja joka hukuttaa hänet pimeyteen. Katso, yksi Mooses, ensimmäinen Mooseksi luku 1 ja 2. Tämän tähden Jeesus Kristus puhuu kasteesta tulevaisuudessa, hänen kirjaimellisesta vesikasteestaan, joka on kärsimyksen kaste kuolemaksi. Katso Matteus luku 20 ja 22. Hän otti tuomittujen syntisten paikan Jumalan vihan alaisuudessa. Tästäkin voi jo päätellä, että on erilaisia kasteita ja vesimenoja, lainausmerkeissä jos näin sanon. Kaikki ei ole aina yhtä ainoata kastetta. Oli sitten kyseessä ei-raamatullinen vauvakastelu tai sitten vaikka raamatullinen uskovien upotuskaste. Kaikki kaste ei ole aina samaa kastetta. On erilaista kastetta, kuten tuo Matteus 20.22, jossa tosiaan on kyse kärsimyksen kasteesta, jonka Jeesus Kristus käy läpi. Vedet tulevat sieluun ja yksi hänen sieluunsa. Ja maan teljet, tangot ympäröivät Joonaa ikuisesti. Joona luku 2 ja 6. Tässä on kyseessä syvyys ja tuo pitti, kuilu, mistä osittain tulee näinkin pitsaarnojen nimi. Pitti, kuilu. Ja näiden asioiden tämän syvyyden ja pitin kanssa olemme tässä tekemisissä. Katso jäi 15. Tämän salmi 69 ja 15. Rukouksena tässä on hebrealaiskirjeen rukous luku 5 ja 7. Kun raamatun kanssa, tämän kirjan kanssa sekoillaan, niin monet kommentaattorit, raamatun lukijat, opiskelijat, ketä sitten onkin, menettävät monet hyvät viitteet, mitä tulee alkuperäiseen luomiseen, tulvaan, noaan, kasteen esikuviin, mitä erilaisia sitten onkin, Johanneksen palvelutehtävään, ja sanomisiin, mitä tulee kahdelle opetuslapselle, Matteus 20.22, mitä aikaisin mainitsin. Opetuslasten kutsumiseen, kasteen merkitykseen ja aurinkosysteemimme sijaintiin, ja moneen moneen muuhun asiaan myös. Kun tekee täyttä totta Jumalan sanojen kanssa, haluaa mennä niissä eteenpäin puhtaissa sanoissa ja selkeässä opissa. Ei tarvitse eksyä eikä sekoilla näiden asian kanssa, eikä pahimmillaan niin, että Jumala sekoittaa sinun pääsi niin, että luulet olevasi oikeassa, raamatun asioissa ja monissa muissa, vaikka ovat totaalisen väärässä. Jos ajatukset ja puheet ovat maailmanmenon mukaan, tämän lyhyen hetken kestävän, lainausmerkeissä, viisauden mukaan, niin hu tulet huomaamaan, millaisessa hulluudessa olet ollut mukana. Mutta kun olet mukana lainausmerkeissä Jumalan hulluudessa, niin se tulee kääntymään viisaudeksi. Ja sanotaan vielä vaikka iloksi ja rauhaksi. Mikä valtava löytö se onkaan. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Eikä tämän Jumalan taivaan alla ole muuta mitään muuta nimeä annettu meille pelastuaksemme. Ihmisten keskuudessa, jossa meidän tulee pelastua niin olkoon amen